Tuolla tänne katukaari Aksun ensimmäisiin Tammelan voimanjärkkäämiin jälkipeleihin, niinhän näin taitaa olla. Ja tänään meillä on haastateltavana TPV-kapteeni Tommi Smeets, myös Super Tommi nimellä tunnettu sankari. Ja Tommi on meidän tämän vuoden kummipelaaja, ja tää on nyt se syy, minkä takia ollaan hänet tänään kutsuttu tänne. Tosi kiva, että pääsi paikalle. Kiitos kutsusta. Voitais lähteä hommaa vähän purkaa vaikka sitä kautta, että sähän oot oikein tämmönen ikipautsaristi, eikö sä oot 4 vanhana aloittanut Lentävänniemessä, onko näin? Kyllä, isä laittoi 4 vanhana Lentävänniemen kaupungin osajoukkueeseen ja siitä se sitten lähti ja TPV:ssä aina tullut pelattua ja siitä sitten pikkuhiljaa, en muista minkä ikäisenä, mutta ikäkausijoukkueeseen ja on ollut aina tuntunut oikealta olla TPV:ssä, että on joskus tullut kyselyitä Ilvekseen näin, mutta on mulle ollut se semmoinen hyvä polku tässä TPV:ssä, niin on sit kokenut hyväksi. Okei, jos on ollut lähelläkään, että on sit tonne vieraille veroille lähtenyt tekemään turmiollisia töitä. No sanotaan, että kyllä se vähän lähellä oli. Jos tuossa B-junior-ikäisenä, niin kyseltiin muun muassa Ilvekseen, mutta mä ajattelin, että TPV:ssä on silloin kakkosdivari ja oli kutsu jo käynyt edustusjoukkueeseen, niin ajattelin, että se on hyvä väylä mulle kehittyä pelaajana. Ja oon sitten kyllä ihan iloinen, että siihen jäinkin, että on saanut ison roolin ja isoja minuutteja ja päässyt sitten siinä pelaajana kehittymään. Ja myös joukkue on mennyt eteenpäin, koska tällä kaudella pelataan 8 vuoden jälkeen pitkästä aikaa ykkösdivisioonaa. Voisikin tuosta kysyä, eli tuo ykkönenhän on osoittautunut aika kovaksi haasteeksi, just niin kovaksi oikeastaan kuin ajateltiinkin. Miltä tuo ykkösen vauhti on siellä kentän puolella vaikuttanut? Onko kuinka iso ero, jos verrataan vaikka näihin kakkosen kausiin? Kyllä siinä on ihan selvä ero, että tilaa ja aikaa huomattavasti vähemmän. Ja ehkä vieläkin vähän yritetään sopeutua siihen, mutta jokapäiväisessä tekemisessä niin ollaan yritetty jo sitä, että vähemmän tilaa, vähemmän aikaa, pitää pelata nopeammin, havainnoida paremmin, että saataisiin sit sitä kautta peliä kehitettyä, mutta on siinä, koska ykkösessä on kuitenkin jo jengejä, ketkä esimerkiksi tähtää Veikkausliigaan ja reenaa sen 2 kertaa päivässä koko joukkue. Ja käytännössä mitään muuta ei tee kuin pelaa futista, että siinä on jo lähtökohdaltaan vähän eri tilanne sitten ehkä meihin nousijajoukkueisiin, että suurin osa on töissä käyviä ja reenataan sitten työpäivän jälkeen 4-5, niin kyllä se huomaa, että väittäisin, että kakkosesta ykköseen, niin se on ehkä suuri hyppäys täällä Suomessa, että sitten ykkösestä Veikkausliigaan, niin moni jengi, joka tässä ykkösessäkin nyt on, ketkä sinne nousua tavoittelee, niin kyllä niiden toiminta melkein on jo sillä Veikkausliigatasolla ja budjettikin on sit jo lähemmäs 1 000 000 luokkaa, niin ei ehkä ole sit niin paha hyppää siitä. Joo, tosiaan tämän kauden tavallaan ehkä TPV:n tavoite taitaa olla tosiaan sarjapaikan säilyttäminen ja tätä kautta se olisi ikään kuin mestaruus. Ja mestaruudesta tuli mieleen, että tänään oli vuoden 94 joukkueen vierailulla paikan päällä kutsun vieraana. Sulla ei varmaan tuosta 94 joukkueesta taida olla muistoa, en tiedä, oliko olisi syntynyt vielä silloin. No siinä vuonna synnyin. Okei, hyvä vuosi on valittu silloin homman starttaamiseen. Kävikö vanhat mestarit piipahtaa nykyjoukkueen luona? Oliko mitään sananvaihtoa siinä? Ei käynyt. Heillä oli varmaan sit jotain muuta ohjelmaa ja siinä, että ei sit kerennyt käymään, mutta ihan hienoa, että keräs jengin kasaan ja tuli matsia kattoon, mutta olisihan se totta kai ollut hieno vielä heidän kanssa. Siinä vähän jutellaan ja vaihtaa muutama sana. Kyllä. 94 joukkueen huoneentaulu taisi olla, että voittaminen on keskimäärin mukavaa kuin häviäminen, mutta ei jututa siihen. Mennään hommassa eteenpäin. Tämän päivän tämä päätapahtumahan on tämä meidän kummipelaaja ja osoitus, eli Tommi Smeets jatkaa tässä Eino Veikko Eekin, Sergei Korsunovi ja hetkinen kukas oli? Mika Ahosen. Ahosen Mika, joo, kyllä. Ja nyt sitten tosiaan Tommi Smeets, joten
Ole hyvä, Tommi, tässä hienosti kirjaantus kirje kuoni. Kiitos, tuutko terveiset kaikista. Näytä vähän kameralle vielä. Ja koska Tommi on ikipaltsaristi, niin mä tietysti omaa tapaani jälleen pilaan iltaani hiukan runoudella. Pääsin eilen itse asiassa lukemaan tämän runon tuo Yle Tampereen lähetyksessä, ja siinähän piti tietysti myös TPV:tä mainita, mutta tosiaan luulisin, että Tommillekin ja kaikille tämmöille, joille paltsarit on tärkeä asia, niin sopiva runo. Kerrot kantavasi punaista aina hamaan hautaan asti, aina seuraavaan sukupolveen asti. Kun kuolet, on hautajaisissasi punavihreät surunauhat. Vanhat kausikortit poltetaan ruumiisi kanssa ja sinä nouset krematorion piipusta kaikkien sarjatasojen yläpuolelle. Sieltä ylhäältä näet kaikki ottelut ja tiedät, miten peliä pelataan stadionin valojen takana, minne kukaan ei osaa katsoa, minne laulumme ei yllä. Myös minä kannan punaista. Seison katsomossa sinun sijastasi, yritän ymmärtää pelin ja ymmärrän sitä näin. Jalkapallossa 20 miestä juoksee pallon perässä, kun kaksi viisasta ottaa lungisti, odottaa maaliviivalla toisten rynnistystä luokseen. Kiitos ja kiitos Tommi Pessille vuoden 2020. Iso kiitos hei teille. Se on hieno asia, että käytte peleissä kannustaa. Että totta kai futista pelataan sen takia, että niinku joukkueena voitaisiin kehittyä näin. Mutta olisihan se tylsää käydä tuo pelaamassa, jos ei olisi yleisöä, jos ei olisi teitä faneja. Jotka jaksatte siellä nytkin käydä meitä tsemppaamassa, vaikka on ollut vähän vaikea alkukausi. Mutta yhdessä käännetään tää ylöspäin. Ensi keskiviikkona Eippi kaatuu. Tommy, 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 Tomm